Yleisesti suositellaan, että leipää syötäisiin 6-9 viipaletta päivässä. Ja monesti se tuntuu hirveän suurelta määrältä. Ja minkä takia leipää on hyvä syödä, niin se muun muassa tukee hyvää riittävää kuidun saantia. Ja usein multa kysytäänkin, että onko väliä minkä tyyppistä leipää syö, ja totta kai sillä on väliä minkä tyyppistä leipää syö. Ja nyt mä oon laittanut tähän muutamia leipiä esimerkiksi, mitkä on aika hyviä valintoja. Aina leivänkään ei tarvitse olla täydellinen, mutta vaihtelu sielläkin vähän virkistää. Ja tietenkin aloitetaan suomalaisesta ruisleivästä. Ja mikäli maha kestää, niin tietenkin mielellään ruisleipää. Täältä löytyy paljon tutkimusnäyttöä, miten tämä on hyvää insuliiniaineenvaihdunnalle ja kuitupitoista leipää. Tässä on ihan tämmöinen jälkiuunileipä, jossa on 15 grammaa kuitua. Oikein hyvä leipä. Tosin tämän huonona puolena on tämä luomuversio, niin se on tietysti ihan ok, mutta tätä löytyy myös vähäsuolasena, mutta nyt ei sattunut kaupasta vähäsuolasta löytymään, mutta siinä on silloin semmoinen keltainen raita. Koska itse asiassa leivistä tulee myös aika paljon suolaa suomalaisille, niin se olisi hyvä valita välillä myös niitä vähäsuolaisia leipiä. Tässä on sitten Realia, joka on ollut markkinoilla jo varmaan toista vuosikymmentä. Tuttu leipä varmaan monelle. Tämä on myös täysjyvää ja tämä on myös vähäsuolainen, eli tämä on saanut myös sydänmerkin, mikä on tuommoinen pieni sydän tuolla pussin kyljessä. Että jos tämmöinen löytyy, niin se tarkoittaa sitä, että siellä on sitten vähän suolaa. Ja myös hyvin runsaskuituinen, kuitua 10 grammaa 100 grammassa, eli sen puoleen oikein hyvä valinta. Sitten kaikkeen maha ei välttämättä ruista kestä, joten pitää sitten ottaa vähän vaaleampia leipiä käyttöön. Toki ruisleivissäkin kannattaa kokeilla, että jos paahtaa se ruisleivä, niin se saattaa sitten monille käydä. Mutta tässä on sitten vaaleita leipiä ja aloitan sitten täyshyvistä. Eli tämä on tämmöinen täysjyvä pelkästään käytetty tässä leivonnassa ja 8,7 grammaa kuitua, vaikka on tämmöinen vaalea leipä. Tämän heikkous mun mielestä ainoastaan on suuri viipalepaino, että yksi viipale painaa 42 grammaa. Eli sen puoleen se 6 viipaletta saattaa monelle naiselle ainakin tätä leipää olla jo vähän liikaa, että sitten voi vähän pienentää sitä määrää. Ja sitten on tullut muitakin täysjyväversioita. Tässä on tämmöinen täysjyvä paahtoleipä. Tässäkin on 9,2 grammaa kuitua, eli lähes yhtä paljon kuin perusruisleivissä. Eli sen puolesta, kuidun puolesta ihan hyvä valinta. Ja täysjyvä vehnäjauho on tehty ja pellavan siementä ja täysjyvä kaurarouhetta ja muuta täältä löytyy. Tämän etuna on ehkä myös sitten tämä pieni viipalepaino, eli yksi viipalepaino on 22 grammaa ja 55 kilokaloria. Eli näissä saattaa olla kuin huimia eroja, että ne kannattaa katsoa, kun miettii, että montako viipaletta sitä leipää sitten oikeasti syö. Sitten on yksi minun suosikkileivistä näiden hyvien puolesta. On tämmöinen alku-jyväpalaleipä. Kuitua tässäkin hyvät 9,3 grammaa. Mutta heikkona puolena ehkä tässä on tämä suuri energiapitoisuus. Ja se tulee sieltä, kun siellä on niin paljon niitä erilaisia siemeniä, jotka nostaa sitä energiapitoisuutta ja rasvapitoisuutta. Eli yhdessä viipaleessa on 110 kilokaloria. Eli aika tuhtia. Et jos miettii, että jos söit 6 viipaletta tätä paahtoleipää, niin saadaan 330 kilokaloria. Jos syödään 6 viipaletta tätä, saadaan 660 kilokaloria. Että siinä on melkoinen sitten ero. Eli näissä kannattaa muistaa sitten, että jos on tämmöinen painavampi leipä tai kaloripitoisempi leipä, niin voi sitä viipalemäärää kyllä toki sitten vähän pienentää. Sitten on tullut uusia leipiä, joissa on proteiinipitoisuus vähän suurempi ja on tämmöisiä karppileipiäkin olemassa. Tämä on tullut nyt uutena. Itse suosittelen tätä erityisesti ikääntyneille, jotka ei saa riittävästi proteiinia eikä jaksa syödä riittävästi, urheilijoille ja kasvissyöjille. Ja tässä on yhdessä viipaleessa 6,5 grammaa proteiinia. Et jos verrataan suurin piirtein samankokoiseen viipalekokoon, esimerkiksi tässä näin, niin täältä löytyy proteiinia per viipale 5 grammaa. Ja sitten taas jos otetaan tämä kevyempi versio, niin proteiinia per viipale 2,6 grammaa. Eli sitten varsinkin jos ei jaksa sitä leipää paljon syödä, proteiinia tarvii vähän enemmän, niin tämä voi olla ihan hyvä vaihtoehto. Kuituakin tässä on ihan suhteellisen mukavasti 6 grammaa, mutta
olisin toivonut, että olisi vähän enemmänkin sitä kuitua ja enemmän täysjyvää. Ja sitten on yksi kans mun suosikkeleivistä, tämmönen kaurasatanen. Tää on mun mielestä hyvä leipä erityisesti vatsaongelmaisille, koska kaikkien maha ei kestä sitä ruista, kaikkien maha ei kestä myöskään vehnää, mutta kaura on semmonen liukonen kuitu, joka tekee vähän sellaista geeliä sinne suolen pinnalle ja jotkut on myös tämmöisiä gluteeniyliherkkiä, joten tämä myös useimmille heidän tyyppisille sitten käy, mutta ei missään nimessä keliaakikoille, koska tätä ei ole niin tarkasti leivottu ja tässä on käytetty myös ruisjauhoa siinä pellillä. Eli ei keliaakikoille, mutta semmoisille, jotka on hieman gluteeniherkkiä ja huomaa, että esimerkiksi vehnäleivistä ja muista saa oireita, niin kannattaa ehdottomasti kokeilla tämmöistä 100% kauraleipää. Kuituakin tässä on 10 grammaa, eli saman verran perusruisleivissä on kuitua, eli sen puolesta oikein hyvä valinta. Eli tässä nyt on ainakin sitten vähän valinnanvaraa, ettei aina tarvitse syödä samanlaista leipää ja voi valita vähän makumieltymysten mukaan sitten, että mitä milloinkin valitsee.